Hyvää päivää kaikille. Tervetuloa Sydänliiton webinaariin. Tänään meillä on aiheena maukasta ruokaa terveellisesti. Mun nimi on Mari Olli. Mä oon kotitalousopettaja ja työskentelen Sydänliitossa Sydänmerkin kanssa. Tämä webinaari taltioidaan, joten voit myöhemmin palata siihen sisältöön. Tänään tosiaan puhutaan terveellisemmästä kokkauksesta ja miten se oikein onnistuu, millä keinoilla se olisi mahdollista. Ja mä toivon, että pystyn antamaan teille hyviä vinkkejä siihen, että mihin kannattaa kiinnittää huomiota, mitkä on ne olennaiset asiat, mitkä ehkä sitten vähän vähemmän olennaiset. Toisaalta sitten terveelliseen ruokaan helposti liitetään sellainen mielikuva mauttomuudesta. Ja toivottavasti mä saan tänään teille ajatuksia siitäkin, että miten siihen ruokaan sitten saadaan makua. Eli toivottavasti ääni kuuluu hyvin teille kaikille. Esitystä käsitellään tänään tosiaan siitä näkökulmasta, että mikä on olennaista siinä terveellisessä ruoanvalmistuksessa ja sitten toisaalta, että miten sitten kokata terveellisesti ilman, että se maku jää sinne jonnekin matkan varrelle. Jos teillä tulee jotakin kysymyksiä tai kommentteja, niin voitte hyvin siihen keskustelualueelle sitten kirjoittaa niitä omia havaintoja, jos teillä on vaikka itsellä kokemus siitä, että joku asia on itse onnistunut tekemään jonkun jutun tosi hyvin näin ja näin, niin olisi kiva kuulla niistäkin sitten tässä matkan varrella. Mutta näin, mennään sitten asiaan. Silloin kun puhutaan terveellisestä syömisestä, niin oikeastaan kaikkein olennaisinta on se arki. Se, että mitä me syödään joka päivä. Et suurin osa meidän elämästä on sitä arkea. Ja kun se arkiruokailu on kunnossa, niin sitten ne satunnaiset juhlapäivät silloin tällöin, niin ei ne kaada sitä kokonaisuutta. Mutta toisaalta sitten en lähtisi niitä laittamaan vastakkainkaan, että kyllä yhtä lailla juhlaruuan voi toteuttaa terveellisesti huomioimalla tiettyjä asioita. Mutta tosiaan ne arjen valinnat on kuitenkin ne kaikkein olennaisimmat. Terveellisessä syömisessä ei ole tarpeen käyttää mitään erikoistuotteita. Eli ihan semmoisilla tavallisilla, tavanomaisilla raaka-aineilla kyllä pärjää. Eli ei tarvitse mitään superfoodeja, ei tarvitse olla mitään yhtään minkäännäköisiä erikoistuotteita tai muita vastaavia, vaan ihan niillä normaaleilla kasviksilla, lihalla, kalalla tai kasviproteiinilla, maitotuotteilla, viljatuotteilla, hyvillä rasvoilla. Että niillä pärjää kyllä hyvin pitkälle. Terveellinen syöminen, niin se hyödyttää tietysti meitä kaikkia monella tavalla. Se, että se tekee hyvää terveydelle ja hyvinvoinnille, niin se on totta kai semmoinen aika lailla itsestäänselvyyskin, näin voisi sanoa, mutta että on paljon muitakin hyötyjä. Et yhtä lailla, kun se terveellinen ruoka tekee hyvää sinulle ja minulle, niin se tekee myöskin hyvää ympäristölle. Et oikeastaan terveellisen ruoan ja sitten tämmöisen ympäristöystävällisen ruoan välille voisi vetää yhtäläisyysmerkit. Et kyse on aika lailla samasta asiasta. Toisaalta sitten terveellisesti syömällä voi myöskin säästää rahaa. Eli voi pienentää sitä omaa ruokabudjettia toteuttamalla näitä tiettyjä samoja periaatteita. Käytännössä tietysti se terveellinen ruoanvalmistus, niin kuin kaikki ruoanvalmistus, niin lähtee liikkeelle niistä raaka-aineista. Se, että mitä me valitaan siihen ruoanvalmistukseen. Silloin, jos syösii sydänmerkkituotteita, eli niitä tuotteita, jossa tämmöinen parempi valintatunnus on, niin silloin se terveellinen ruoanvalmistus on totta kai helpompaa. Et näissä sydänmerkkituotteissa se rasvan laatu ja määrä ja sit suolan määrä on jo valmiiksi hyvällä tasolla. Mutta sitten, jos nyt sydänmerkkituotteita ei ole mahdollista käyttää, tai vaikka semmoista just siihen omaan reseptiin ei löydy sydänmerkkivaihtoehtoa, niin hätä ei ole kuitenkaan sen näköinen. Et myöskin tämmöisillä rasvasemmista tuotteista, suolasemmista tuotteista, niin saa ihan hyvin kelvollisen lopputuloksen aikaan. Eli
huomioimalla silloin ennen kaikkea niitä käyttömääriä. Et jos käyttää vaikka kuohukermaa ruoanvalmistuksessa eikä kevyempiä valmisteita, niin sitten voi käyttää sitä kuohukermaa pienemmän lorauksen. Toisaalta kasvikset on semmoinen ihmeaine, että käyttämällä sitten siinä ruoanvalmistuksessa paljon kasviksia, niin sitten on mahdollista ikään kuin peittää semmoisten niin sanottujen rasvasempien ja suolaisempien raaka-aineiden haitallista vaikutusta. Eli pystyy ikään kuin, niin kuin laimentamaan sitä ruokaa. Ja siitäkin kerron kohta hetken päästä vähän tarkemmin. No, raaka-aineiden ohella tietysti huomiota kannattaa kiinnittää myöskin näihin ruoanvalmistusmenetelmiin. Eli se, että miten sitä ruokaa tekee. Ja ennen kaikkea kannattaa suosia tämmöisiä vähärasvaisempia menetelmiä tässä ruoanvalmistuksessa. Käytännössä nyt vaikkapa keittämistä tai sitten uunissa kypsentämistä tai grillaamista, paahtamista. Ne on esimerkkejä. Toki paljon muitakin hyviä menetelmiä on. Toisaalta sitten tiedätte varmasti, että pannulla paistaminen ei ole ehkä se kaikkein terveellisin tapa valmistaa ruokaa. Et siinä herkästi sitten siihen ruoan mukana tulee turhan paljon rasvaa. Mutta sitten toisaalta, jos valitsee siihen paistamiseenkin hyvänlaatuisia rasvoja, niin ei sekään nyt sitten maata kaada, jos silloin tällöin sitä ruokaa haluaa pannulla sitten paistaa. Terveellisessä ruoanvalmistuksessa niin on oikeastaan nämä 4 kulmakiveä. Näihin, jos kiinnittää huomiota, niin voi olla melko varmaa, että lopputulos on ihan kelvollinen. Eli ennen kaikkea kiinnittää huomiota siihen rasvan määrään, koska se rasvan määrä on aika lailla, niin kuin, tai vaikuttaa huomattavasti siihen, että miten paljon sitä ruoasta saa sitten energiaa, miten kevyttä tai miten raskasta se on käytännössä. Mutta sitten yhtä lailla kuin rasvan määrä, niin rasvan laatu on tosi tärkeä asia myöskin, eli pyritään siihen, että olisi enemmän sitä pehmeää rasvaa ja vähemmän sitä haitallista kovaa. No, suola on totta kai yksi olennainen juttu myöskin tässä terveellisemmässä ruoanvalmistuksessa, ja annan teille kohta vinkkejä, että miten sitä suolan määrää olisi sitten helppo vähentää, ja kuitu sitten tässä kulkee mukana. Ja vaikka kasvikset nyt tuossa äsken listalla ei ollut, mutta kasvikset on se tosiaan ihmeaine, joka sitten mahdollistaa, tekee sen terveellisen ruoanvalmistuksen helpoksi, niin sen takia aloitetaan nyt niistä. Eli siitä, että millä lailla ne kasvikset voi olla sitten hyödyksi tässä terveellisemmässä ruoanvalmistuksessa. Eli kasvikset on sillä lailla aika ykkösjuttu, että ne keventää. Et kasviksissa on vaan vähän energiaa, jonka vuoksi sitten ruuat on helppo valmistaa semmoiseksi kohtuullisesti energiaa sisältäväksi helposti. Ja lautasmalli on teille varmasti lähestulkoon kaikille tuttu niin kuin aterian kokoamisesta, että miten lautaselle sitten laitetaan näitä erilaisia ruoka-aineita. Eli käytännössä puolet lautasesta suositellaan täytettäväksi erilaisilla kasviksilla, sitten 1/4 jollekin lihalle tai muulle proteiinille ja sitten se viimeinen 1/4 sitten vaikka perunalle tai pastalle. Mutta yhtä lailla tätä lautasmallin periaatetta voisi hyödyntää ruoanvalmistuksessa. Käytännössä niin, että valitaan vaikka sitä lihaa tai muuta proteiinia yksi osa ja sitten kaksinkertainen määrä siihen lihan määrään verrattuna sitten kasviksia. Niin tämä on jo semmoinen yksi hyvä nyrkkisääntö, mitenkä sitten sitä terveellistä ruoanvalmistusta on helpompi toteuttaa käytännössä. Ja tosiaan kasvikset, kun ne on semmoisia keveitä, niin ne tasoittaa sitä rasvasten raaka-aineiden vaikutusta. Tässä on teille yksi esimerkki. Mä ihan laskeskelin, että jos käyttäisi tuommoista rasvasempaa jauhelihaa, eli ihan tuommoista sikanautajauhelihaa, missä on 24% rasvaa, niin jos sitten semmoiseen jauhelihasoppaan laittaakin sitten reilun määrän kasviksi, eli laittaa 800 grammaa keittojuureksia, eli kaksinkertainen määrä tuohon lihan määrään verrattuna, niin sitten lopputuloksesta tulee ihan niin kuin kelvollista ruokaa. Eli aina se tosiaan ruoanvalmistus ei vaadi sitä, että niiden raaka-aineiden täytyy olla semmoisia huippu vähärasvaisia, vaan että rasvasemmillakin sitten onnistuu, kunhan sitten kasviksilla vähän tasoittaa ikään kuin sitä rasvasempien raaka-aineiden vaikutusta. Yhtä lailla, kun voi rasvaisuutta tasoittaa, niin sitten suolaisuuttakin voi tasoittaa. Ja toisaalta sitten kasviksilla saa ruokaan niin paljon makua, jolloin sitten kun sitä makua tulee kasviksista jo itsestään paljon, niin sitten sitä suolaa ehkä tarvitaan vähempi. Tai siitä tulee hyvän makusta vähemmällä suolalla. Sitten kun niitä kasviksia käyttää, niin kannattaa
ehkä hyödyntää semmoisia erilaisia käyttötapoja, eli ei aina sitä toista itseään niin kuin loputtomiin, vaan että vaihtelee välillä vahtaa uunissa, välillä grillaa, välillä marinoi niitä kasviksia. Ja myöskin semmoinen aika hyvä keino, että laittaa niitä kasviksia sinne ruoan joukkoon valmiiksi, niin silloin ikään kuin niitä tulee jo huomaamatta syöneeksi. Ehkä enemmän kuin tulisi sitten syötyä silleen salaatin muodossa. Ja tosiaan ehkä näistä vaihtelevisista kasvisten käyttötavoista niin voisin viitata tuohon kuvaan, mikä näkyy nyt tuossa tässä Dian sivussa. Eli siinä on tässä kuvassa tai ruokaohjeessa on sitten tämmöisen kalafileen kylkeen laitettu kaalilohkoja. Se on ihan tavallista valkokaalia, mikä on sitten samalla, kun paistetaan se kala uunissa, niin sitten pahdetaan myöskin sitä kaalia. Tosi yksinkertainen, tosi edullinen ja ihan älyttömän herkullinen lisäke. Eli kaaliakin meistä ehkä aika moni on tottunut vaan niin kuin käyttämään, tietysti kaaliruuat, kaalilaatikot, kaalikeitot on asia erikseen, mutta että tämmöisenä lisäketyylisesti, niin ehkä käytetään vaan useimmiten salaattina, kaaliraaste. Se on toki älyttömän hyvän makusta, mutta että joskus voisi kokeilla vaikka tällaista paahtamista, että jos tekee jotakin uunissa, vaikka lihapullia tai mitä tahansa ruokaa, niin laittaakin sitten siihen kylkeen vähän kaalilohkoja kanssa paahtumaan, niin saa tosi herkullista lisuketta. Ja se ei paljon muuta vaadi kuin, että pikkusen pullasudilla laittaa öljyä pintaan ja vaikka ripaukset suolaa ja pippuria, niin se on sitten sillä valmis, että ei edes ole kauhean niin kuin monimutkaista tehdä tuommoista lisäkettä. Ja tosiaan kasviksilla voidaan sitten näitä ruokia vähän uudistaa, että käyttämällä vähän aina erilaisia kasviksia, joskus kesäkurpitsaa, joskus juureksia, joskus kaaleja, joskus sipuleita, milloin mitäkin, niin sitten niistä ruuista tulee aina pikkusen eri makuisia. Varsinkin, jos rupeaa kyllästyttämään, niin aina ne samat omat pöperöt, niin sitten kun vähän vaihtelee niitä kasviksia, niin on mahdollista saada aina pikkusen niin kuin uuden makusta aikaiseksi. Ja tosiaan, kun kasvikset on edullisia, ne on yleensä aina niin kuin huomattavasti edullisempia kuin, niin kuin vaikka ne proteiinilähteet, niin sillä lailla sit pystyy niitä kustannuksiakin tasoittamaan. Et kun laittaa reilusti kasviksia johonkin soppakattilaan tai laatikkovuokaan, niin silloin sitä ruokaa tulee määrällisesti enemmän, niin se riittää pidemmälle ja sitä kautta sitten ne kustannuksetkin tasoittuu. Mutta se nyt näistä kasviksista, ja nyt mennään sitten ihan näihin rasva-asioihin, eli miten sitten tätä rasvan määrä ja rasvan laatu tulisi huomioitua siinä ruoanvalmistuksessa. Rasvastahan ennen kaikkea ehkä tai että rasvalla on monenlaisia vaikutuksia siinä ruoanvalmistuksessa, monenlaisia hyviä etuja, ja ennen kaikkea ne edut liittyy makuun, että monet aromiaineet, mitä raaka-aineissa on, niin ne on rasvaliukoisia ja ne tulee paljon paremmin esille silloin, kun siinä ruuassa on jonkun verran rasvaa. Esimerkiksi siellä laitetaan lorausöljyä tai jotakin muuta vastaavaa hyvää rasvaa ja sitten samalla se rasva ikään kuin sitoo niitä makuja yhteen. Mutta paitsi, että se rasva vaikuttaa makuun, niin se vaikuttaa myöskin rakenteeseen. Et ruokaan tulee rapea pinta, sit suutuntumasta tulee semmoinen pehmeä ja täyteläinen. Eli se on niin kuin sillä lailla, tuntuu suussakin hyvältä, kun siinä ruuassa on aina ainakin vähän rasvaa. Ja ulkonäköäkään ei voi yhtään unohtaa. Eli ruokaan tulee esimerkiksi kaunis kullanruskea väri, eikä se tartu pannuun kiinni, kun siinä käyttää pannulla pikkusen rasvaa ainakin. Ja rasvattomuus ei ole mikään tavoite, eli joskus 80-90-luvulla puhuttiin paljon semmoisesta hyvin kevyestä ruokavaliosta ja kevyistä resepteistä ja haluttiin, että sitä rasvaa oli mahdollisimman vähän, jos ollenkaan, mutta tänä päivänä ollaan ehkä sillä lailla viisastuttu, että enää ei tavoitella sitä rasvattomuutta. Se rasvattomuus ei ole niin kuin se mikään itseisarvo, vaan ennemminkin ehkä puhutaan siitä, että rasvaa saa olla, mutta että kunhan sitä on kohtuullinen määrä, mutta että ennen kaikkea ehkä vielä tärkeämpää kuin se määrä, niin on se, että sitä rasvaa on laadullisesti hyvää. Eli ne laatutekijät on ehkä ne, mitä kannattaa tänä päivänä enemmän kiinnittää huomiota kuin sitten se määrä. Mutta totta kai niin kuin määräänkin sillä lailla, määrääkin kannattaa vähän katsastaa, koska sitten tosiaan siitä ruoasta tulee herkästi tosi energiapitoista, jos sitä rasvaa nyt niin kuin hurjan huolettomasti käyttää. Mutta tosiaan se laatutekijä on ehkä vielä se olennaisempi.
Samalla tietysti, jos se sitä rasvaa käyttää paljon ja siitä ruoasta tulee energiapitoinen, niin sit voi olla myöskin niin, että sitä haitallista kovaa rasvaa tulee paljon. No sitten se, että mitenkä sitten se rasva-asiat niin kuin käytännössä hoitus parempaan tyyliin, niin yksi tapa on se, että jos syö lihaa, niin suosii niitä mahdollisimman vähärasvaisia lihavaihtoehtoja. Ja tuommoinen 10% on semmoinen aika hyvä nyrkkisääntö, että mieluummin, että se olisi se niin kuin suurin rasvapitoisuus, mitä siinä lihassa voisi olla. Jos siihen alle pääsee, niin sitten asiat on aika hyvin. Siitä on helppo lähteä rakentamaan sitä terveellisempää ruokaa. Ja samalla sitten, kun sitä rasvaa on kokonaisuudessa vähän, niin samalla sitten sitä tyydyttynyttä rasvaa on kans vähemmän. Ja ennen kaikkea sitten punaisen lihan ja lihavalmisteiden kohdalla kannattaa miettiä sitä käyttömäärää. Punainen liha tarkoittaa käytännössä naudanlihaa tai sianlihaa, lampaanlihaa. Ja lihavalmisteet on tietysti erilaisia makkaroita, leivänpäällisiä ja tämän tyyppisiä tuotteita. Et niissä tosiaan kannattaa siihen määrään kiinnittää huomiota, että suositellaan, että tämmöisiä punaista lihaa ja lihavalmisteita syötäisiin enintään 500 grammaa viikossa. Et mielellään saisi jäädä sen alle. Ja taustalla siinä on se, että tietysti punainen lihan tuotteet, niin ne sisältää tuota kovaa rasvaa enemmän. Ja sitten toisaalta tiedetään tutkimuksesta, että punaisella lihalla ja lihavalmisteella niillä saattaa olla yhteyttä myöskin tiettyihin syöpäsairauksiin. Et sen takia siinä niin suositellaan, että tätä punaista lihaa ja lihavalmisteita ei ihan hirveitä määriä mässältäisi. Naiset yleensä syö tämmöisiä punaista lihaa niin kuin suhteellisen niin kuin tämän suosituksen mukaan, että siinä noin puolen kilon verran viikossa, että miehillä se tuppaa olemaan se määrä sitten jopa kaksinkertainen. Että miesten ehkä kannattaisi ennen kaikkea tässä lihan määrässä sitten tsempata. Mut yksi keino myöskin sitten tehdä rasvan kannalta parempia valintoja on se, että valita maitotuotteet joko rasvattomina tai sitten vähärasvasina tai vähempirasvasina. Jotkut nyt viime aikoina on alkanut suosimaan tämmöisiä kasvipohjaisia tuotteita. Ja nekin voi olla ihan hyviä vaihtoehtoja, mutta nämä kasvipohjaiset tuotteet ei automaattisesti ole terveellisempiä kuin sitten tämmöiset perinteiset lehmänmaitopohjaiset. Mä niihin tuossa vähän myöhemmin sitten, tai niistä kerron vähän tarkemmin muutaman esimerkin, että millä lailla ne saattaa itse asiassa olla paljon huonompia kuin nämä tämmöiset ikään kuin perinteisemmät tuotteet. Sitten toisaalta voi myöskin miettiä sitä, että pitäisikö vaikka kerran viikossa tai pari kertaa viikossa kasvisruokapäivän. Et tietysti kasvisruuat nyt automaattisesti ei ole mitään kevyitä ruokia, mutta että jos sen liharuuan vaihtaa kasvisruokaa, niin silloin sen kovan rasvan saanti jää helposti pienemmäksi. Tietysti vähän riippuu siitä, että mistä se kasvisruoka on tehty ja mitä raaka-aineita sinne on käytetty, niin se totta kai vaikuttaa siihen, että onko se kasvisruoka nyt sitten sen parempaa kuin se liharuokakaan esimerkiksi. Sitten tietysti teille on varmasti tuttuakin, että kala on totta kai myöskin hyvä keino, tai kalan suosiminen sitten vaikuttaa näihin rasva-asioihin, koska kalasta saa paljon näitä hyviä rasvoja. Ja ennen kaikkea tietysti suosimalla tämmöisiä rasvaisempia kalalaatuja, niin kuin vaikka lohikalat, muikku, silakka, siika, ne on hyviä pehmeän rasvan lähteitä. Mutta totta kai niin kuin tämmöisiä vähempirasvaisia kalojakin, niitäkin voi vaihteen vuoksi hyvin syödä. Ja ennen kaikkea tietysti kalalajeja kannattaa vaihdella, ettei aina sitten syö sitä yhtä ja samaa kalaa. Ja kalasta saa tietysti hyviä rasvojen lisäksi myöskin D-vitamiinia. Leivälle kannattaa suosia rasiamargariinia. Et niistä tosiaan saa yhtä lailla, paitsi että saa näitä hyviä rasvoja, niin myöskin D-vitamiineja. Ja se, että tämmöisen rasiamargariinin käytöstä välillä kuulee tai on semmoista niin kuin monenlaista keskustelua, että millaista rasvaa nyt käyttää. Käyttääkö semmoisia voipohjaisia levitteitä vai tämmöisiä kasvipohjaisia levitteitä. Niin kyllä mä sanoisin, että tämmöiset kasvipohjaiset levitteet on ne, mitä kannattaa ennen kaikkea suosia, koska niistä sitten saa sitä pehmeätä rasvaa. Että jos ei käytä margariinia ollenkaan leivällä tai ei käytä vaikka öljyä runsaasti ruoanvalmistuksessa, niin sitten ne pehmeiden rasvojen saanti jää tosi niukaksi helposti.
Että se, että sit miten paljon sitä rasvaa käyttää leivälle, niin suurin piirtein ehkä semmoinen teelusikallinen per viipale, niin on semmoinen ihan kohtuullinen määrä. Ja kannattaa ennen kaikkea suosia tämmöisiä vähän rasvasempia levitteitä. Et ihan ne kaikkein kevyimmät levitteet ei ole niinkö tämän pehmeän rasvan saannin kannalta niitä kaikkein parhaita. Ja öljyä sitten salaatille kannattaa myöskin lorautella. Että jos syö kypsennettyjä kasviksia tai kasvikset mieluummin kypsennettynä, niin yhtä lailla niiden keitettyjen kasvisten tai pahdettujen kasvisten joukkoonkin voi sit sitä öljyä lorautella. Et niin siitäkin saa sitten paljon sitä hyvää rasvaa. Ja sieltä kysyttiinkin, että onko rypsiöljy vai oliiviöljy parempaa. Niin jos ajatellaan rasvahappokoostumista, niin rypsiöljy on niin kuin himpun verran parempi, se on himpun verran terveellisempi, mutta sitten monet taas tykkää, että se oliiviöljystä, kun siinä on enemmän makua, että se sitten on omassa suussa jotenkin miellyttävämpää. Mutta että ihan sanoisin, että kumpi nyt teille sitten maistuu, että jos se oliiviöljy on se itselle mieluinen, niin se on oikein hyvä vaihtoehto, sitten kannattaa jatkaa sillä linjalla. Mutta sitten taas, että jos haluaa ehkä enemmän semmoisen miedonmakuisen öljyn ja semmoisen aika neutraalin makuisen, niin rypsiöljy on niin kuin erinomainen vaihtoehto. Ja tietysti kun se on vielä kotimainen, niin siinä tulee sitten semmoistakin plussaa sitten kaupan päälle. Hauesta ehkä sanoisin. Myöskin kysyttiin, että onko siinä kolesterolia, että hauki on hyvin vähärasvainen kala, että sitä, sen puoleen niin sitä voi kyllä niin kuin huoletta syödä. Mutta toki niin kuin kaloja kannattaa tosiaan syödä vähän silleen vaihdellen, että ei samoja kaloja, ei sitä haukeakaan joka viikko tai puhumattakaan vielä useammin, koska niissä voi olla tämmöisiä erilaisia raskasmetalleja ja muita niin kuin aineita, mitkä ei sitten niin ole elimistölle tai terveydelle hyödyksi, niin sitten kun vaihtelee sitä kalalajia, niin sitten ei niitä kuormiakaan pääse kertymään sitten niin kuin turhan suuria määriä, vaan että semmoiset, että silloin tällöin hauen syönti on kanssa ihan kyllä paikallaan. Sitten siemenet ja pähkinät on kans yksi hyviä aineksia siinä pehmeän rasvan saannissa. Että niitäkin voi hyödyntää, vaikka laittaa lusikallisen siemeniä salaatin joukkoon tai syödä pienen kourallisen, sanotaan semmoinen puoli desiä ehkä niitä pähkinöitä nyt vaikka välipalaksi, että sekin on oikein hyvä, jos ne nyt sopii omaan ruokavalioon ja niitä haluaa käyttää, mutta siemenet ja pähkinät ei ole mitenkään välttämättömiä. Eli jos ne nyt tuntuu jotenkin vierailta tai niitä ei ole tottunut käyttämään, niin se ei haittaa ollenkaan, että ihan hyvin pärjää, saa hyviä pehmeitä rasvoja sillä, että laittaa leivälle tuommoista hyvää rasvalevitettä ja sitten käyttää öljyä ruoanvalmistuksessa, käyttää öljyä sitten salaatin kahvikkeina, niin se on niin kuin jo, sillä pääsee hyvin pitkälle. Ja toki sitten suosimalla kalaakin, jos se kala vaan suinkin sopii siihen omaan ruokavalioon. Ja tosiaan siinä leivonnassa ja ruoanvalmistuksessa kannattaa käyttää tämmöisiä pehmeitä rasvalaatuja. Esimerkiksi kasviöljyjä, on se sitten rypsiöljy, on se sitten oliiviöljy tai aurinkoukkaöljy, mikä nyt sitten sieltä omasta kotikeittiöstä löytyy. Pullomargariini on myös hyvä vaihtoehto vaikkapa leivontaan ja sitten rasiamargariinit. Niitäkin voi hyvin käyttää laajasti niin leivonnassa ja ruoanvalmistuksessa, varsinkin niitä rasvaisempia tuotteita. Ja tosiaan sydänmerkistä tunnistaa hyvin ne elintarvikkeet, jossa se rasva-asiat on kunnossa. Eli ne, missä se rasvan määrä on kohtuullinen ja sitten toisaalta, että se rasvan laatu on ok. Tässä on sitten vielä tämmöinen esimerkki ruuasta, että mitenkä loppujen lopuksi aika pienillä muutoksilla pystyy kokkaamaan terveellisemmin. Eli tässä esimerkissä on kuvattu kahta eri sorttista lasagnea. Eli tämmöinen perinteinen lasagne on tehty sillä lailla, että siinä on käytetty tuommoista suhteellisen rasvasta jauhelihaa, tuommoista 23% jauhelihaa. Siinä on käytetty täysmaitoa ja tuommoista aika rasvasta juustoa. Ja sitten taas tämä kevyempi lasagne, se on tehty sillä lailla, että siihen on käytettykin tämmöistä kevyempää jauhelihaa, on käytetty juustokastikkeeseen kevyt maitoa ja sitten vähän rasvasempaa juustoa. Et pelkästään nämä kolme raaka-ainetta on vaihdettu, mitään määrin ei ole tehty muutoksia. Ja jo niin kuin
ikään kuin tämmöisellä tosi hienovaraisella muutoksella niin on saatu sitten merkittäviä vaikutuksia tähän ruokalajiin. Eli se kokonaisrasvan määrä on puolittunut, eli tämä on aika paljon kevyempi tämä muokattu resepti, että siitä saa energiaa semmoinen suurin piirtein 25% vähemmän kuin tuosta perinteisestä. Ja sitten ennen kaikkea ehkä vieläkin tärkeämpää on se, että se tyydyttyneen rasvan määrä, eli se haitallisen kovan rasvan määrä on tosi paljon pienempi, että sitä on vain 1/3 suurin piirtein tuosta alkuperäisen reseptin määrästä. Eli tämä ehkä toivottavasti teitäkin kannustaa semmoisiin pieniin hienovaraisiin raaka-ainemuutoksiin, että ei tosiaan tarvitse laittaa niitä reseptejä ihan alusta asti uusiksi, vaan että ihan semmoinen pieni hienovarainen säätö, että silläkin on jo merkitystä. Sitten mennään näihin suola-asioihin. Eli miten sitten saadaan siihen ruokaan makua, ehkäpä pikkusen vähemmällä suolalla. Suolalla on tietysti paljon merkitystä siinä ruoanvalmistuksessa. Se on ennen kaikkea tietysti maunantaja. Et se suola korostaa monien raaka-aineiden ominaismakuja. Ja sitten tietysti kun se tuo sitä semmoista miellyttävyyttä sitä kautta siihen ruokalajiin ja se sitten maistuukin paremmalta se ruoka ja se ruoka tulee syötyä. Mutta toisaalta sitten ehkä maun kannalta niin se suola on myöskin samalla kaksiviippunen juttu. Että se tuo hyvin makua, se korostaa raaka-aineita, mutta sitten jos sitä suolaa meneekin liikaa, niin sitten se suola peittää ne kaikkien raaka-aineiden maut ja sitten se loppujen lopuksi se ruoka ei maistu millekään muulle kuin sille suolalle. Mä luulen, että kaikille meistä on välillä käynyt niin, että sitä suolaa tahtoo lorahtaa sinne ruokaan, sinne keittokattilaan tai uunivuokaan pikkusen liikaa ja sitten se kyllä harmittaa, koska se ei tuntuu, että se ruoka ei kyllä, että ei sitä tule syötyä, koska se ei maistu millekään muulle kuin sille suolalle. No, makutekijöiden ohella niin suola vaikuttaa myöskin siihen rakenteeseen. Esimerkiksi silloin, jos leipoo, niin se vaikuttaa siihen, että se rakenne, esimerkiksi sitkorakenne on leipätaikinassa, sämpylätaikinassa parempi. Toisaalta sitten suola on myöskin säilyvyyttä edistävä tekijä. Tosin nyt tänä päivänä, kun meillä on kylmälaitteet, on pakastimet, jääkaapit, niin meidän ei enää tarvitsisi ylisuolata ruokia, jotta ne säilyisi. Et kun meillä on siihen muita menetelmiä, mutta ehkä nyt jonkun verran esimerkiksi suolasieni tulee nyt ensimmäisenä mieleen, että sitä jonkun verran sitten edelleen käytetään säilyntätapanakin. Se, että miksi me pidetään jotenkin sitä suolan makua tai suolaisuuden makua niin kuin semmoisena tuttuna ja turvallisena, on se, että me ollaan totuttu siihen suolan makuun, me on opittu siihen suolaisuuteen. Teistä monet varmasti tietää, että pienet lapset, semmoiset alle 1-vuotiaat lapset, kun he nyt yleensä eivät sitä suolaa syö sitten ollenkaan. Et heille se suolaton ruoka maistuu tosi hyvin, et ei he ollenkaan sitä makua moiti. Mutta totta kai meidän aikuisen suuhun sit semmoinen pikkulapsen ruoka niin on niinku varsin mautonta ja sitä ei niinku, tuskin lusikallistakaan saisi alas vedettyä. Mutta kun tosiaan me aikuiset, me ollaan totuttu siihen suolan määrään vuosien ja vuosikymmenien niinku, sitten mukana, niin se on jotenkin meille se semmoinen itsestäänselvyys ja se, semmoinen asia, mikä sitten ikään kuin kuuluu siihen ruokaan. Mutta se, että paitsi että me ollaan totuttu ajan myötä siihen suolan määrään, niin yhtä lailla me voidaan kyllä tottua siihen vähempään suolan määräänkin. Eli että kumpaankin suuntaan sitä oppimista kyllä sitten pystyy tapahtumaan. Ja tosiaan, kun suolan määrän vähentämisestä puhutaan, niin sitten kuitenkin ehkä kannattaa pitää sellainen asia mielessä, että sitä suolan maku on tietyllä tavalla sellainen aika uniikki, että sitähän ei voi korvata millään toisella aineella. Että mä en voi laittaa ruokaan persiljaa sillä ajatuksella, että persilja nyt korvaa tämän suolan, että ei se niin vaan mene. Mutta että sillä persiljalla voidaan, ja monilla muillakin raaka-aineilla ja monilla menetelmillä, niin voidaan tuoda siihen ruokaan sitä miellyttävyyttä, jolloin se maistuu ehkä entistä paremmalta sillä vähemmällä suolan määrällä. Nyt päästään vähän tarkemmin näihin sitten tapoihin, että miten se suolan määrän vähentäminen oikein onnistuu. Meillä kaikilla on semmoisia ennakko-odotuksia
ruoan maulle. Et me odotetaan, että joku ruoka maistuu tietynlaiselta. Ja jos sitten ne odotukset ja sitten se todellisuus, että jos niissä on hirmu iso ero, niin sitten voi ollakin, että se maku koetaan epämiellyttävänä. Jotenkin koetaan semmoisena luotaan työntävänä. Mutta silloin, jos ne muutokset tekeekin sille hienovaraisesti, eli pienin askelin, niin sitten voi ollakin, että sitä ruokaa tai sitä suolavähennystä ei huomata ollenkaan. Että se meidän makuaisti on sillä lailla vekkuli, että jos sitä suolan määrää tai yhtä lailla sokerin määrää, että jos sitä vähentää niin ihan niin pikkuriikkisen kerrallaan, esimerkiksi tuommoinen 20% kerrallaan, niin meidän makuaisti ei huomaa sitä vähennystä. Että se on meidän terveydelle, se on merkityksellinen asia, vaikka voi kuulostaa aika mitättömältä, mutta se meille itsellemme, meidän terveydelle, se on niin tärkeä juttu. Mutta sitten meidän makuaisti tosiaan niin ei edes tajua, että sitä suolaa on hiukan vähennetty. Käytännössä esimerkiksi tuo 20%, niin voi toteuttaa silleen, että ei laitakaan yhtä teelusikkaa sinne keittokattilaan, vaan laittaakin 4/5 teelusikallista, että himpun verran vähempi. Ja sitten kun siihen tämmöiseen uuteen ikään kuin suolatasoon, kun siihen on tottunut, niin sitten taas voi vaikka muutaman viikon päästä hiukan vähentää sitä, tehdä toiset -20% vähennykset siinä suolan määrässä. Ja sillä lailla pikkuhiljaa ikään kuin kouluttaa, opettaa sitä omaa makuaistiaan siihen vähäisempään suolaan. Ja sitten se, että suosii monipuolista maustamista. Monet ammattikokit niin puhuu tämmöisestä kerrosmaustamisesta. Niin sekin on semmoinen yksi tae siihen, että sitten sitä suolaa ei tarvita niin paljon, kun sieltä löytyy paljon muita makuja kuin sitä suolaa. Eli käytännössä tarkoittaa, että hyödynnetään vaikka jotakin makeita elementtejä, laitetaan ruokaan joku makea juttu. Se voi olla ihan vaikka ripaus sokeria, tai sitten se voi olla vaikka juureksia. Juurekset on usein makeita. Tai vaikka käyttää hedelmiä lämpimissäkin ruuissa. Et siitäkin tulee sitä aavistusmakeutta. No makeuden ohella sillä olisi hyvä olla jotakin hapanta. Se voi olla vaikka etikkaa, Lorauksen etikkaa pullosta, tai vaikka sitruunan mehua, tai tomaatti on semmoinen hapanraaka-aine karvasta. Teistä monet siellä kertoo, että käyttää yrttejä ruoan valmistuksesta, niistä saa paljon hyviä makuja. Ja se on aivan totta. Ja yrtit on just monet niin kuin tämmöiseltä makuominaisuuksiltaan tämmöisiä karvaita, ja ne niin kuin sitä kautta sit tasapainottaa sitä ruoan makua, jolloin sitä suolaa ei tarvita niin paljon. Tämä umaminen elementti, tai tämä sana umami, se saattaa olla monelle vieraampi, ja se on ennen kaikkea ehkä aasialaisessa keittiöissä esiin nostettu maku. Siitä sanotaan usein tämmöiseksi viidenneksi perusmauksi. Ja tosiaan niin kuin umami tuo siihen ruokaan semmoista niin kuin täyteläisyyttä. Jotkut sanoo, että sitten tulee semmoinen lihainen maku, ilman että siinä tietysti lihaa on ollenkaan. Ja monissa raaka-aineissa sitä umamia niin kuin on ihan luonnostaan. Vaikkapa sienet on sellaisia, kypsä tomaatti, palkokasvit, soijakastike, merilevä. Ne nyt on esimerkiksi tämmöisiä umamin makua tuovia raaka-aineita, mitä voi käyttää. Mutta sitten on myöskin olemassa semmoinen mausteseos, umami mausteseos. Niin siitäkin, jos haluaa kokeilla jotakin uutta, niin semmoisenkin voi kaupasta ostaa. Ja sitten sen avulla sitten testata, että tuleeko siihen ruokaan vielä sitten monipuolisemmin sitä makua. Mutta tosiaan, kun pitää huolen, että ruoasta löytyy jotakin makeaa, jotakin karvasta, jotakin hapanta, jotakin suolasta ja sitten vielä umaminen juttu, niin silloin tietää, että siellä on aika lailla ne maut kohdallaan. Ja tosiaan, älkää unohtako sitä rasvaa, että ainakin hiukkasen rasvaa, vaikka nyt sen öljyn muodossa, niin ne tulee ne raaka-aineiden aromit vielä paremmin esille. Ja tosiaan, jos nyt sitten käyttää rasvaisempia tai suolaisempia raaka-aineita, niin kasviksilla sitten pystyy ikään kuin laimentamaan sitä suolapitoisuutta. Ja mulla onkin tässä esimerkki, laskeskelin ihan tämmöisen perinteisen makkarakastikkeen reseptin. Otin netistä jonkun ohjeen ja laskin, että paljonko siinä on suolaa. No tämmöinen perinteinen makkarakastike, missä on 500 grammaa lenkkimakkaraa ja sitten muut tykötarpeet ihan tavalliset, siellä on jauhoja ja on vettä ja on jotakin tomaattisosetta ynnä muuta mausteita, niin siinä on tämmöisessä perinteisessä reseptissä niin on 1,3% suolaa, mikä on aika paljon. Mutta sitten kun tähän samaan reseptiin, mitä muuta ei lähde muuttamaan, mutta että laittaakin hiukan kasviksia. Laittaa vaikka tuommoinen vajaa 400 grammaa kasviksia, vaikka se on käytännössä vaikka yksi kesäkurpitsa tai sitten vaikka
kaataa pakastettuja tämmöisiä suikaloituja paprikasuikaleita sinne mukaan, niin se on jo siinä. Ja sitten mahdollisesti täytyy hieman laittaa lisää vettä, kun sinne tulee lisää sitä tavaraa, ettei tule liian sakea siitä kastikkeesta. Mutta että jo tämmöisellä tosi pienellä yhden raaka-aineen lisäyksellä, niin se suolapitoisuus tippuu huomattavasti tuonne 0,9, mikä on ihan niin kuin ok-arvo. Eli kasviksilla voidaan tasoittaa sitä suolapitoisuutta. Muitakin menetelmiä voi käyttää. Tosiaan monet kasvikset, paitsi niistä voi tasoittaa sitä suolapitoisuutta, niin ne on tosi aromikkaita itsessään. Ja niitä hyödyntämällä sitten niin ruokiin saa reilusti makua. Et esimerkiksi nyt chilit, tuore inkivääri, tomaatti, monet sipulit, juurekset on tämmöisiä tosi aromikkaita kasviksia, mitä sitten kannattaa siinä maun antamisessa hyödyntää. Sitten pakkausmerkintöjä toki kannattaa katsoa, niin kuin ainakin jos ei ole kovin tuttuja raaka-aineita, niin kannattaa niihin kiinnittää huomiota, koska jos huomaakin, että niissä kaikissa raaka-aineissa, mitä oli ajatellut käyttöä, niin niissä on valmiiksi suolaa, niin silloin sitä suolaa ei kannata siihen ruokaan lisätä kuin korkeintaan silleen aika hennolla kädellä, tai voi olla, että aina ei tarvitse lisätä ollenkaan. Et monet raaka-aineet on niin kuin yllättävän suolaisia, että maustekastikkeet, liemivalmisteet, tämmöiset maustetahnat, ne on varmasti tuttujakin, että niissä saattaa olla 10%kin suolaa. Eli ne on hyvin runsassuolaisia. Mutta sitten toisaalta niin kuin monet niin kuin tavallisetkin raaka-aineet, ne saattaa näyttää päälle päin ihan semmoiselta maustamattomilta, mutta ne onkin sitten miedosti suolalla maustettuja. Et esimerkiksi nyt tänä päivänä on paljon semmoisia, vaikka nyt erilaisia lihafileitä ja ylipäätään lihaa, mikä näyttää päälle päin niin kuin semmoiselta naturellilta, että siihen ei olisi mitään lisätty, siinä ei ole semmoisia mausteita pinnalla tai muuta, mutta se onkin sitten, kun katsoo sitä pakkausta, niin se onkin miedosti suolattua. Tai sitten tämmöiset maustetut kermat, niistäkin on törmännyt, tuttavat on ihmetellyt, että kun on käyttänyt niitä, niin sitten sitä suolaa onkin tullut yllättävän paljon, tai se on jotenkin tullut liian suolasta siitä ruoasta, mutta tämmöisissä maustetuissa kermoissakin tosiaan voi olla sitten sitä suolaa aika lailla. Eli tosiaan kannattaa tutkiskella, koska suolaa voi tulla helposti tosi monesta lähteestä, ja jos niitä lähteitä on paljon, niin sitten ehkä sitä suolaa niin kuin kannattaa niin kuin tosi varovasti sinne lähteen lisäilemään. Pintamaustaminen on myös semmoinen yksi tapa sitten hoitaa tämä suolaaminen, eli se suola niin kuin maistuu, kun sen laittaa siihen pinnalle, niin se maistuu siitä pinnalta voimakkaammalta, jolloin sitten voi olla, että sitä tarvitaankin vähemmän. Ja se itse suola voidaan, tai se itse ruokamassa voidaan tehdä aika vähäsuolaiseksi. Ja tämä menetelmä toimii ehkä ennen kaikkea silloin hyvin, jos perheessä on pieniä lapsia. Ja lapsille tietysti suositellaan, että se suolaa varsinkin ihan semmoisille taaperoikäisille, että suolaa olisi tosi vähän, jos lainkaan, niin silloin sitten aikuisten ruokaan voidaan lisätä vaikka ihan siinä lautasvaiheessa vasta sitä suolaa, ja sitten lapset voi syödä sitä hyvin vähän suolasta versiota. Tai sitten tietysti voi olla erilaisia sairauksia, jonka vuoksi sitten sitä suolaa täytyy välttää, niin se voi olla silloinkin se tapa sitten, että tehdään siitä ruoasta hyvin vähän suolasta, ja sitten ne perheenjäsenet, jotka haluaa sitä suolaa enemmän käyttää, niin he voi sitten lisätä sitä varovasti siihen omalle lautaselleen. Näistä suolalaaduista kysyttiin, että onko pansuola niin kuin parempaa kuin tämmöinen tavallinen suola. Et pansuola, siinähän se, tai jos aloitetaan ihan tästä kemiasta, että suolahan on natriumkloridia ja niin kuin yhdistettä, joka on tehty natriumista ja kloridista. Ja se natrium on se terveydelle haitallinen aines siinä yhdisteessä. Ja näissä mineraalisuolissa, niin kuin esimerkiksi pansuola, niin niissä osa siitä natriumista on korvattu muilla aineilla. Sillä lailla voisi sanoa, että ne on niin parempia vaihtoehtoja, jos niitä ei käytä tietysti sitten enempää. Jos käyttää saman verran pansuolaa tai jotakin muuta mineraalisuolaa kuin käyttäisi tavallista suolaa, niin silloin se on ihan ok. Mutta yhtä lailla hyvä vaihtoehto on se, että käyttää ihan tavallista suolaa ja mielellään vielä tavallista jodioitua suolaa, mutta käyttää sitä vaan vähemmän. Et opettelee pikkuhiljaa käyttämään sitä ihan tavallista suolaa hiukan vähemmän. Sitten toisaalta
myöskin olen ammattikokilta kuullut tämmöisen vinkin, että hän tekee ruokaa, tämä joka tämän esimerkin mulle antoi, niin hän valmistaa ruokaa koulukeittiössä pienille muksuille, ja hän oli todennut, että kun lisää sen suolan siihen keittokattilaan, esimerkiksi vasta ihan ruoanvalmistuksen lopussa, niin silloin sitä suolaa ei sitten tarvita niin paljon, koska se maistuu vahvemmalta, kun se on siinä liemessä ikään kuin voimakkaammin. Se ei ole ehtinyt imeytymään niihin raaka-aineisiin, niin se maistuu vahvemmalta. Ja silloin sitten sitä suolaa kokonaisuudessaan tarvii vähempi, tai vähemmällä saadaan se hyvä maku aikaiseksi. Ja suolan mittaaminen on toivottavasti kans sit semmoinen jo teillä käytössä oleva tapa lisätä sitä suolaa, eli suolaa ei kannata nyt sille ihan vapaalla kädellä purkista lisätä suolaan, tai edes käden kautta, että käsikin on aika semmoinen epämääräinen sitten mitta, vaan että mielellään sitten käyttää mittasarjan lusikkaa, että se on kaikkein paras vaihtoehto, mutta jos semmoista ei ole käytössä, niin sitten tietysti tavallista teelusikkaakin voi hyödyntää, mutta sitten tietysti teelusikoidenkin koot vaihtelee, että yhden sarjan, tämmöisen aterin sarjan teelusikka on eri kokoinen kuin toisen, että se on vähän semmoinen epämääräisempi mitta, mutta toki parempi kuin ei mitään. Sitten leivän leipominen itse on myös yksi hyvä tapa vähentää sitä suolan saantia, eli eniten me saadaan tutkimusten mukaan suolaa lämpimästä ruoasta. Mutta että toisiksi suurin sitten suolan saantilähde on leipä. Ja se, että tietysti jos ei sieltä kaupasta löydy sydänmerkin saanutta leipää, että se on ilman muuta hyvä vaihtoehto. Että sydänmerkistä tunnistaa ne vähäsuolaisemmat leivät. Mutta sitten voi myöskin sitten, jos leipomisesta tykkää, niin leipoo itse leipää. Ja sellainen hyvä nyrkkisääntö on tämmöisen vähäsuolaisen leivän leipomiseen, että laittaa siihen sitten taikinaan nesteeksi yhtä nestelitraa kohti semmoinen 2,5 teelusikkaa suolaa. Tällä kaavalla sitä lopputuloksesta saa semmoisen niin kuin reilusti alle 1% suolaista leipää. Ja tosiaan sydänmerkin avulla löytyy sitten ne vähempisuolaiset raaka-aineet ja vähempisuolaiset tietysti vaikka valmisruuat, että siellä kysytäänkin, että onko näissä valmisaterioiden suolaisuudessa eroa, ja niissä on tosi paljon eroa. Eli voisi sanoa, että ehkä niin kuin heikoimmasta päästä on tämmöiset pakastepizzat, että niissä sitä suolaa on yleensä tosi runsaasti, että saattaa olla jopa niin kuin 5 grammaa suolaa semmoisessa yhdessä pizzassa, mikä on semmoinen enimmäismäärä, mitä me saataisiin koko päivän aikana syödä, mutta syödäänhän me muutakin kuin se pizza. Mut kyllä monissa tämmöisissä muissakin sitten valmisaterioissa, niin saattaa olla paljon suolaa, että niistäkin sydänmerkin avulla sitten tunnistaa tosiaan ne vähempisuolaiset valmisateriat, että sitä kannattaa sitä sydänmerkkiä seurata siellä valmisruokahyllylläkin. Sitten tosiaan ruuassa se maku on tärkeä juttu, varmasti meille kaikille, mutta yhtä lailla sitten kannattaa niihin muihinkin aisteihin kiinnittää huomiota, koska sekin sitten vaikuttaa, että miltä nyt vaikka ruoka tuoksuu, miltä se näyttää, miten se on laitettu esille, minkälaiseen astiaan, onko sitä ehkä jollakin koristeltu jollakin pienellä keinoilla. Miltä se ruoka tuntuu, miltä se kuulostaa. Kaikki tämmöiset asiat kanssa vaikuttaa sit siihen, että miten se ruoka koetaan. Onko se herkullisen makusta meidän suussa vai ei. Ja vaihtelemalla sitten ruuassa rakenteita. Esimerkiksi jos sosekeittoa on ruokana, niin sinne voi laittaa vaikka rapeita leipäkuutioita, tai sinne voi laittaa siemeniä, tai sinne voi laittaa vaikka raijuustoa. Mitä nyt aineksia kotona sattuu olemaan, silleen siihen saa sitä suutuntumaa ja saa sitä rakennetta vähän enempi, ja se ruoka maistuu sit sitä kautta suussakin ehkä paremmalta. Ja tosiaan näistä ruoanvalmistusmenetelmistä niin oli jo puhettakin aikaisemmin, eli kun vaihtelee niitä, vaikka joskus
tarjoakin sen kalan savustettuna tai, tai paahtaa eri tavoin tai grillaa, niin aina tulee ruokaan kanssa sitten vähän uudenlaisia makuja ja sillä laillakin sitten ei välttämättä tarvitse suolalla sitä makua hakea, vaan että nämä menetelmät on yhtä lailla siinä sitten tärkeässä roolissa. Kysyttiin, että onko sydänmerkkileivällä ja täysjyväleivällä niin kuin eroa. No sydäme, jos valitsee leivän sydänmerkin perusteella, niin siinä on aina runsaasti kuitua, että siitä voi olla varma. Ja sitten toisaalta se suolamäärä on yhtä lailla kohdalla, että se suolaa ei ole liikaa. Että sydänmerkkileivässä yhdistyy nämä kaksi hyvää asiaa, että on paljon kuitua, mutta vähän suolaa. Mutta sitten kaikissa täysjyväleivissä, niin niissä toki sitä kuitua saattaa olla reilusti oikein hyvin, mutta sitten välttämättä se suolan määrä ei olekaan niin ihan optimaalinen, että suolaa saattaa olla, tai usein on leivissä aika reilusti, että sitten saattaa, voi olla niin, että tämmöisessä muunlaisessa täysjyväleivässä, niin ei sitten se suolamäärä olekaan niin oikein kohdillaan. Maustamisesta ehkä pari sanaa vielä, eli ylipäätään niin maustaminen ja mausteiden käyttö, että sehän on oma taiteenlajinsa, ja se on semmoinen ehkä, mikä sitten harjaantuu ajan myötä, kun sitä vaan harrastaa, ja jos haluaa, sydänmerkin sivuilla on tämmöinen artikkeli maustamisesta, mihin mä oon kirjoittanut sen, ja siinä on esimerkiksi mausteiden käytöstä, kuinka montaa maustetta kannattaa jo yhteen ruokaan laittaa, mikä mauste käy mihinkin ruokaan, ja ostaako mausteet sitten kokonaisina vai valmiiksi rouhittuina ja niin edelleen. Et sieltä voi hakea semmoisia maustamiseen sopivia vinkkejä, mutta yhtä lailla sitten nämä yritykset, jotka markkinoi mausteita, niin heillä on tosi paljon hyvää sisältöä, vaikka verkkosivuilla, siellä on paljon kaikkia mausteoppaita, ja toki maustepurkeistakin voi lukea, että mikä mauste nyt sopii mihinkin ruokaan, että semmoista tukea kyllä tähän mausteiden käyttöönkin löytyy paljon. Sitten hypätään suolasta tähän kuituasiaan, että miten sitten sitä kuitua saataisiin lisää sinne lautaselle. Eli kuitua saa lisää yksinkertaisesti täysjyvää suosimalla. Ja täysjyvän tunnistaa siitä, tai ylipäätään tämmöiset runsaskuituisen tuotteen, että siinä on kuitua ainakin 6%. Tuo 6% on semmoinen hyvä raja, että sitä kannattaa seurata. Tosi monissa tuotteissa on paljon enemmänkin kuitua, että se on, että joissakin leseissä on lähestulkoon 40% kuitua. Että hyvin runsaskuituisempiakin tuotteet löytyy, mutta tämä on ehkä semmoinen minimi, mihin kannattaa pyrkiä, että ainakaan tämän alle nyt ei menisi. Ja tosiaan, kun jotakin lisuketta tekee sinne ruokapöytään, on se sitten pastaa tai riisiä tai mitä tahansa, niin kannattaa niissäkin valita aina tämmöinen runsaskuituisempi vaihtoehto. Et varsinkin riisi, ehkä semmoinen tavallinen täysjyvä tai tämmöinen mikä pitkäjyväinen riisi se onkaan nimeltään, niin se on kuitupitoisuudeltaan kyllä tosi köyhää, että siinä on muistaakseni alle 1% kuitua. Mutta että jo täysjyvä riisi on parempi. Tai sitten ehkä joskus voisi kokeilla tämmöistä täysjyvästä kauraa tai ohraa. Myöskin vehnästä. Täysjyvä vehnästä on semmoisia vähän niin kuin riisin tyyppisesti käytettäviä lisukkeita olemassa. Et joskus voi kokeilla, että miltä ne nyt sitten maistuisi. Ja niitä voi käyttää hyvin sille riisin omaisesti. Saman tapaan kuin käyttäisi riisiä, niin voi käyttää nyt vaikka tätä kauraa tai ohraa tai vehnää. Sitten toisaalta kun leipoo, niin osan vehnäjauhoista kannattaa vaihtaa runsaskuituisempiin. Eli käytännössä vaikka hiivaleipäjauhoihin tai spelttijauhoihin, ruisjauhoihin, kaurajauhoihin. Tämmöisiä täysjyväjauhoja on tosi paljon erilaisia. Ja semmoinen ehkä yksi nyrkkisääntö on tämmöisissä hiivataikinoissa, eli jos leipoo vaikka sämpylöitä tai leipää, niin semmoinen suurin piirtein 1/3 on se määrä, minkä tavallisista vehnäjauhoista voi vaihtaa tämmöisiin runsaskuitusempiin. Et silloin se sitko pysyy vielä niin kuin hyvänä ja se leipä siitä tulee niin kuin hyvän rakenteista ja kaikin puolin hyvää siitä lopputuloksesta. Ja myöskin yhtä lailla, paitsi että leipätaikinaan, niin voi sitten laittaa myöskin vaikka piirakoihin, jos tekee jotakin omenapiirakkaa tai leipoo suolasta kinkkupiirakkaa, mitä milloinkin, niin sinnekin voi laittaa sitten näitä täysjyväjauhoja, että ei tarvitse pelkästään vehnästä leipoa. Tai voi laittaa vaikka yhtä lailla hiutaleita, rouheita, leseitä, semmoiset on myös hyviä tapoja tuoda sitten vähän semmoista rouheista rakennetta ja sitten tietysti kuitua siinä samalla.
kasvikset on kans hyvä kuitulisä, ja nimenomaan ehkä voisi sanoa, että ne on kuitulisä, että kasviksia ei voi missään tapauksessa niin kuin pitää täysjyvä tuotteiden, viljatuotteiden verosina. Että on yksi asiantuntija on kertonut, että jos käyttää 0,5 kiloa kasviksia, eli mikä on se suositeltava määrä päivässä, että 0,5 kiloa kasviksia nyt ainakin, niin niistä saa kuitua enintään 9 grammaa, kun tavoite on siinä 25-35 grammaa. Eli pelkillä kasviksilla ei pitkälle pötkitä, mutta että ne on lisänä, ne on tosi hyviä. Eli kasviksia ei kannata missään tapauksessa väheksyä, myöskään kuidun lähteenä. Ja parhaita ehkä näistä sitten kasviksista on palkokasvit ja myöskin juurekset ja kaalit. Et niissä sitä kuitua on niin kuin jonkun verran, kun taas esimerkiksi kurkussa, tomaatissa, ne on aika niukka, ne on hyvin vesipitoisia, että niissä sitä kuitua on sitten heikommin. Tässä on vielä tämmöinen kuva, mistä näette vähän, että miten erityyppisistä annoksista, erityyppisistä raaka-aineista, minkä verran niistä tulee kuitua. Ja tässä näissä laatikoissa on jokaisessa laatikollisessa on 3 grammaa kuitua. Tästä nyt näette just, että mitenkä esimerkiksi ruisleivästä saa niin kuin tiiviissä muodossa, yhdessä viipaleessa saa jo niin kuin tosi reilusti kuitua. Jos sitä vertaa esimerkiksi tuohon salaattiannokseen, niin sitä saa syödä aika paljon määrällisesti enempi, että päästään tuohon ruisleivän tasolle. Siellä kysyttiin keliaakikon kuitulähteitä. Mä en ole itse valitettavasti tämmöisen gluteenittoman ruokavalion, niin kuin, tai siihen en ole kauhean hyvin perehtynyt, mutta ainakin tietysti kauratuotteet on yksi hyvä lähde. Et niitä löytyy nykyään tämmöistä gluteenitonta kaurajauhoa esimerkiksi, mikä on hyvin runsas kuitusta, tai sitten gluteenittomat kaurahiutaleet, että ne voisi olla ainakin sitten semmoisia keliaakikon hyviä kuitupitoisempia. Tai hyviä kuidunlähteitä. Jos teillä muilla on vaikka kokemuksia, että mistä sitten gluteenittomaan ruokavalioon saisi enempi kuitua, niin kirjoittakaa ihmeessä tuonne keskustelualueelle, että laitetaan tämmöiset hyvät kokemukset jakoon. Sitten vielä muutama sana leipomisesta. Eli nyt on puhuttu tässä aikaisemmin ruoanvalmistuksesta ja nyt tähän loppuun vähän myöskin leipomisesta. Ja ehkä kun mietin itse tätä leipomispuolta, niin lähtisin aluksi liikkeelle siitä, että miettimällä, että kuinka usein nyt leivonnaisia syö. Et jos tykkää niin kuin joka päivä pitää sen kahvipaussin sen jonkinlaisen leivonnaisen kanssa, Niin silloin niillä tietysti leivonnaisten raaka-aineilla on isompi merkitys. Mutta jos taas sitten syö leivonnaisia satunnaisesti jouluna yhden joulutortun ja juhannuksena pikkusen mansikkakakkua, niin sitten se on niinku herttasen yhdentekevää, että miten ne leivonnaiset on tehty. Eli ehkä tässä niinku kannattaa miettiä niitä omia tottumuksia, että syökö leivonnaisia usein vai että harvemmin. Ja sitten toisaalta sitten sillä määrälläkin pystyy hyvin pelaamaan, että aina tietysti terveellinen leipominen ei ole niin helppoa kuin terveellinen ruoanvalmistus. Ja silleen, jos se terveellisempi leipominen ei ole mahdollista, niin sitten voi miettiä sitä syötyä määrääkin, että ottaa sitä herkkua, mitä haluaa siihen kahvin kylkeen tai teen kylkeen, niin ottaa sitä sitten pienemmän annoksen. Ja sillä lailla sitten kuitenkaan se maailma ei siihen kaadu ja mahtuu semmoinen pieni herkku sitten siihen jokapäiväiseen elämäänkin. Ja silloin, jos mietitään ihan tämmöisiä leivonnaistyyppejä, niin kevyempien leivonnaisten ystävä suosii pullaa. Siellä onkin joku teistä löytänyt kaupasta sydänmerkkipullaa. Mä oon kanssa sen löytänyt, se on ihanan makusta. Mutta ylipäätäänkin niin kuin, pulla on tosi hyvä. Tämmöinen voisi sanoa, että parhaita tämmöisiä kevyempiä leivonnaisia, mitä nyt olla saattaa. Mutta yhtä lailla tämmöiset munasokerivaahto taikinaan pohjautuvat leivonnaiset, vaikka kääretortut tai muut sokerikakkupohjaiset leivonnaiset, erilaiset piirakat, missä tehdään munasokerivaahto ja sinne laitetaan sitten muita aineksia, niin nekin on niin kuin kohtuu vähän rasvasia. Eli sitten, jos leivonnaisia varsinkin usein syö, niin sitten kannattaa niin kuin, tai miettiä näitä, että minkä tyyppisiä leivonnaisia myöskin valitsee.
ylipäätään ehkä niin kuin kerroin, että ruoanvalmistus terveellisemmin niin on mun mielestä aika helppoa, mutta täällä leivonnassa sitten taas reseptien soveltaminen, niin se on niin kuin asteen verran hankalampaa. Ja sitten siellä, näillä eri raaka-aineilla, mitä nyt leivonnaisiin tarvitaan, että niillä on niin kuin tosi iso merkitys vaikka nyt ruokien rakenteeseen ja ulkonäköön. Ja sitten jos kauhean paljon lähtee soveltamaan, niin sit voi olla, että se siitä pullasta tai pirkasta nyt ei oikein tukkaa niin kuin kovin herkullista syötävää. Eli leivonnassa niin se tämmöinen reseptien tuunaaminen on vähän vaikeampaa, mutta se on kuitenkin mahdollista. Ja käydään vähän nyt tässä läpi sitten, että mitenkä voitaisiin leipoa paremmin, mikä on, niin kuin, tai mikä helpottaisi siinä terveellisemmässä leipomisessa. Ja tosiaan rasvaan kannattaa myöskin kiinnittää huomiota sen, että minkälaista rasvaa valitsee siihen leipomiseen, eli suosia jotakin pehmeitä rasvoja, nyt vaikka sitä öljyä tai sitä pullomargariinia tai sitä rasiamargariinia. Et sekin on, että valitsee sen rasvan viisaasti, niin sekin on jo hyvä teko. Et jos ei mitään muuta pysty tekemään, niin tämä voi olla se yksi juttu, minkä sitten tekee. Jossain määrin sitten sitä rasvaa voi myöskin, rasvan määrää voi vähentää ja sitä korvata jollakin nesteellä tai hedelmäsoseella vaikka. Mä oon itse kokeillut, että jos vaikka jostakin piirakkareseptissä laitettaisiin 150 grammaa rasvasulaa, niin sitten, että vähentääkin se rasvasulan määrää pikkusen ja laittaa sen ikään kuin korvaavan määrän, sen puuttuvan määrän sitä rasvaa korvaakin jollakin toisella, vaikka nyt maidolla tai yhtä lailla voisi käyttää jotakin hedelmämehua tai mitä muuta nestettä nyt sitten kotoa sattuu löytymään, niin tällä laillakin voi niin kuin hienovaraisesti vähän säätää sitä rasvan määrää ja saa pikkusen kevyemmänkin siitä lopputuloksesta. No sokeri taas sitten on vähän hankalampi, eli sokerin korvaaminen on tosi vaikeaa, varsinkin vaikka tämmöisissä vaahdoissa, niin että jos sen sokeri jättää pois tai sen sokerin määrän pienentää tosi vähäiseksi, niin sitten se rakenne, sitä ei tule kyllä hyvää siitä leivonnaisesta, että se on niin kuin tuhoon tuomittu juttu melkein voisin sanoa, tai ainakin mun kokemus on se, että se on niin kuin sokerin määrällä pelaaminen niin on niin kuin tämmöisissä taikinoissa niin aika hankalaa, mutta sitten toisaalta tämmöisissä täytteissä, kuorrutteissa, niin sitä sokeria voi ehkä niin kuin aavistuksen verran sitten vähentää. Sitten maitotuotteet. Maitotuotteen valinnoillakin sitten pystyy jostain määrin vaikuttaa siihen lopputuloksiin. Eli suosimalla niitä vähempi rasvaisia vaihtoehtoja, on se sitten maitoa tai kermaviiliä tai vaikka tuorejuustoa tai mitä tahansa, niin niistä löytyy tämmöisiä kevyempiä vaihtoehtoja. Ja jossain määrin sitten näitä kasvipohjaisiakin tuotteita nykyään on, mutta tosiaan näissä kasvipohjaisissa tuotteissa niin se ravitsemuslaatu ei välttämättä ole kauhean hyvä, että se täytyy tässä sanoa. Eli on paljon semmoisia kasvipohjaisia tuotteita, mitkä on tosi hyviä niin kuin laadultaan ja ne tunnistaa sydänmerkistä. Esimerkiksi joku vaikka kaurapohjainen jogurtti tai soijapohjainen jogurtti tai on tämmöisiä kasvipohjaisia. Nyt taitaa olla tuorejuustokin tällä hetkellä, missä on sydänmerkki, niin hyviä tuotteita kyllä löytyy. Mutta sitten joissakin kasvipohjaisissa tuotteissa, vaikka tämmöiset kasvipohjaiset vispit, mitä käytetään tämmöisen kermavaahdon omaisesti, niin ne ei ole niinku laadultaan niinku kauhean kehuttavia. Et niissä voi olla sitä tyydyttynyttä rasvaa ihan hirveän paljon, suurin piirtein saman verran tai jopa enemmän kuin kuohukermassa. Eli terveysnäkökulmasta niitä ei kyllä kannata suosia. Ja sitten toisaalta myöskin tämmöiset esimerkiksi vegaaniset juustot, että niissäkin se mielikuva saattaa olla, että kun se on vegaaninen, että se olisi jotenkin kauhean niin kuin hyvä ja laadukas niin kuin terveysnäkökulmasta, mutta että ne sisältää pääosin tyydyttynyttä rasvaa ja niissä on suolaakin ihan hirveän paljon enemmän kuin tämmöisissä lehmänmaitopohjaisissa juustoissa, eli niitäkään ei nyt niin kuin järin hyvinä tuotteina pidä tämmöiseen terveellisempään leivontaan. No sitten kasvikset, hedelmät, marjat, ne sopii yhtä lailla myöskin leivontaan, niin kuin ne sopii sinne ruoanvalmistukseen, ja niitä voi käyttää paljon taikinoissa, täytteissä, monella tavalla. Ja ne on niin kuin hyvin semmoista keveyttä ja mehevyyttä tuovaa, leivonnaisiin tuovaa. Eli kannattaa myöskin leipomisessa niin käyttää runsaasti näitä kasviksia eri muodoissaan. No sitten vielä ihan tähän loppuun. Vinkkaan teille terveellisemmistä ruokaohjeista. Eli Sydänmerkin sivulla meillä on
suurin piirtein 600 ruokaohjetta. Siellä on lämpimiä ruokia, on välipaloja, on leivonnaisia, kaikenlaisia, kaiken tyyppisiä ruokia, mitä sitten mitä ohjeita voi sitten hyödyntää, kun haluaa kokata terveellisemmin. Ja tosiaan reseptit löytyy tuolta sydänmerkki.fi/reseptit-sivuilta. Ja näissä Sydänmerkin ruokaohjeissa on terveystakuu, sen mä uskallan sanoa, ja että niissä kaikissa on rasvan määrä kohdallaan, se rasvaa ei ole liikaa, sit ei myöskään ole liikaa suolaa tai sokeria, ja rasvan laatu on kohdillaan. Eli nämä kaikki, mitkä on olennaisia asioita, niin ne on niissä niin kuin säädetty, että ne on justiinsa, eikä melkein. Ja näissä Sydänmerkin resepteissä hyödynnetään jossain määrin sydänmerkkituotteita, mutta on siellä paljon semmoisia, tai käytetään myöskin paljon muita raaka-aineita, että kaikenlaiseen kokkaukseen sopivia. Ja siellä pystyy vaikka hakukenttään kirjoittamaan, että jos vaikka kaapista löytyy yksi purkki maitorahkaa ja mietiskelee, että no mitä hitsiä mä nyt siitä maitorahkasta tekisin, kun siinä tahtoo päiväyskin olla nyt käsillä, niin voi kirjoittaa vaikka sen maitorahkan siihen hakukenttään ja sitten se ehdottaa niitä reseptejä, missä on sitten käytetään sitä maitorahkaa ja siitä voi katsoa, että löytyisikö oman makuun sopivaa syötävää. Sieltä tosiaan Sydänmerkin resepteistä löytyy erilaisilla pääraaka-aineilla ohjeita, on kalaruokia, on liharuokia, on kasvisruokia, on leivontaohjeita. Ihan voi sanoa, että laidasta laitaan löytyy. Samoin erityyppisiä ruokalajeja. Ja kans erityisruokavalioihin, jos teillä on vaikka on keliakia, siellä on tästä gluteenittomasta ruokavaliosta vähän keskustelua käytykin, sen sivusta sitä seurannut, ja niin jos haluaisit vaikka kurkata terveellisempiä gluteenittomia ruokaohjeita, niin sieltä voi käydä kurkkaamassa, että mitä meillä on tarjota. Sieltä löytyy kaikenlaista. Ja yhtä lailla sitten, että jos on kiire, haluaa helppoa kokattavaa, niin sieltä voi niitäkin valintoja tehdä. Vielä tuli kysymys kaura- ja mantelimaidoista, eli voiko niitä käyttää ruoanvalmistuksessa, ja mun kokemus on, mä en ole ihan hirveän paljon käyttänyt, mutta se mitä mä oon käyttänyt, niin ne sopii tosi hyvin. Eli ilman muuta, jos niitä nyt sitten kaapista löytyy ja on tottunut käyttämään näitä kasvipohjaisia juomia, niin ne on kyllä oikein hyviä. Et varsinkin itse on käyttänyt ehkä tuota kauramaitoa eniten, niin se ainakin sopii oikein hyvin ruoanvalmistukseen, ihan sen tavallisen lehmänmaidon ohella. Mutta näin. Kiitos teille kaikille mukana olosta. Kiitos tosi hyvästä vilkkaasta keskustelusta. Teillä on fiksuja ajatuksia ja osaatte sieltä toisiannekin hienosti neuvoa nyt tässä matkan varrella, kun en ole ihan jokaisen kysymykseen osannut sitten vinkata tai en ole ehtinyt vinkkaamaan. Mutta tosiaan tuolta sydän.fi:stä löytyy paljon muitakin verkkoluentoja eri aiheista. On ruoan ohella vaikkapa liikunnasta. Ja monista muista mielen hyvinvointiin liittyvistä aiheista. Käykää ihmeessä niitäkin katsomassa. Mutta hei hei ensi kertaa. Nähdään taas.